Roihun päällimmäinen koko tärkeys ei ole siinä, että miten soitetaan, vaan siinä, että miten me kolme ollaan niin älyttömän jotenkin niinku sama läjä paskaa. Et siinä on niinku A vähän samannäköiset ja B dikkailee samanlaisesta kammasta, D soittaa kaikki vähäpätit sinne tänne, D cough and roll ja What's la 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 la. No niin. Siis se mikä pitää olla mun mielestä Roihulla tästä lähtien aina koko ajan, mitä tänäkin on ollut. Siis ei piti kumareta ketään. Keskat katsoo vielä kyllä. 97 kaverit osti soittimia hirveesti. Itse halusin totta kai myöskin ostaa. Ja ei ollut mitään muuta bändiä siihen aikaan, että mulla oli PlayStation pelikonsolilla oli semmonen hieno musiikinteko-ohjelma, missä mihin mä tein sit bassot ja rummut. Soittelin niinku yhden miehen bändissä siinä. Sitten siinä meni jonkin aikaa, että saatiin muut soittajat siihen. Ja muut jannut silloin aikoinaan siinä ekas bändissä, niin oli sellaisia niinku, soittajia. Ja toi soittaminenhan sinänsä ei ole koskaan ollut varsinaisesti se niin lähtökohta. Ja sit siitä piti potkia totta kai kaikki hyvät soittajat pois siitä bändistä. Sehän oli niin ihan ehdoton juttu. Että eihän niin tollasta voi katsoa, että sinne tulee joku kaveri soittaa hyvin bassoa. Koska mun ensimmäinen rooli, mitä mun piti tulla, niin musta piti tulla basisti. Musta piti tulla bändiin satana basisti, mutta sitten kokeiltiin sitä siinä pari viikonloppua ja soitettais messissä sointuja. Biisin messissä sointuja, niin ei siitä tullut satana ei yhtään mitään. Ei rytmitajua, vähän musikaalinen ihminen en ollenkaan. En ole ikinä ollut, enkä varmaan vieläkään. Sitten piti ottaa tämmönen kaveri, joka ei ole koskaan soittanut rumpuja aiemmin, että tuu sä soittaa tähän, että mä näytän sulle vähän, että tosta noin kapulat käteen ja siitä vaan peruskomppi. Siinä menikin sitten 5 vuotta, että se peruskomppi saatiin sinne pyörimään, no ei nyt ihan, mutta niin vaihtui rumpali kepaa ja sitten taas basisti oli ihan sama juttu, että piti vaihtaa tämmöiseen kaveriin, joka oli ostanut kuukausi ennen sitä pestiä basson itselleen. Itse asiassa Nikoni, kun tutustuttiin, niin se pyysi mua rumpaliksi siihen bändiin. Se oli Kepaa yrittänyt saada siihen, mutta se ei suostunut millään. Ja sitten mä sanoin, että mä en osaa soittaa mitään. Et just oli niinku bassoa, sillä ei jotain biisejä opetellut ja noin, mutta niin näin tavallaan niin löytyi sit se kokoonpano ja sit kun se kokoonpano oli tavallaan vaihtunut, niin sitten oli tavallaan pakko lopettaa se bändikin, koska ei siinä ollut mitään järkeä siinä. Se ei niinku enää palvelu sitä ideaa. Nyt meillä on yhtäkkiä tämmönen niinku tosi tällainen niinku maasta lähtevä bändi ja se on niinku soittaa jotain sellaisia. No sitten alkoi niinku Roihu. me ollaan niinku aloitettu niin nolla tasolta se homma. Niin meillä on tullut semmonen ihan omanlainen niinku kaava treenata, soittaa biisejä ja silleen, että se menee aika huonostaan noi soittohommat ja sovitusjutut nykyään, kun me ollaan niinku ite opeteltu niitä tässä aikana. Että sillä ei ollut mitään väliä, että oliko niissä jotain hienoja riffejä tai hienoja melodioita kitaralla, vaan kunhan niissä oli niinku fiilistä ja se, että sä sait paahtaa ja niinku olla täysillä mukana siinä. Se oli ainoa pointti, niin Roihun se synnyttämä voima. Sehän oli perjantai oli siinä mielessä aika tärkeäkin
äänite, että se on äänite, mikä me ollaan äänitetty kokonaan oikeastaan itse. Meillä oli siellä Mäkkylän kellarissa treenikämppä ja siellä oltiin kaikenlaisia niinku live-demoja väännetty sitten vaihtelevalla menestyksellä ja sit vaan päätettiin, että nyt saatana tehdään kunnolla tää homma. Se oli jouluaikaa itse asiassa, joululomalta taidettiin äänittää, se oli törkein kylmä siellä kellarissa silloin. Rumpali veteli koskenkorvaa lämmikkeeksi siinä. En tiedä kuuluuko levyllä varmaan. Esimerkiksi koko levyn pääasiassa laulut on tehty sillä lailla, että se oli uuden vuoden päivä, eli mä olin aattona ollut jossain kekkereissä siinä. No niin kuin nyt uutena vuotena sattuu välillä monilla menemään, niin johonkin aamuyöhön saakka siinä hieman juhlittu ja heräilin sieltä sitten uuden vuoden päivänä silleen, että ei perkele, tästä on aika lyhyt matka tohon treenikämpille. Vähän semmoinen, että pitäisiköhän mennä niinku vetää laulut nauhalle. Toi oli semmonen pikkunen pöhinä siinä vielä päällä ja siitä vaan pussiin sitten ja äänittämään laulut. Ja oikeastaan kaikki laulut, mitä siinä levyllä on, niin ne on kyllä tehty uuden vuoden päivänä aika semmoisissa rouheissa olosuhteissa näin niin kuin laulajankin on näkökulmasta. Ei tää siis pakkasella mun mielestä. Ei tää pakkasella on, mutta sanotaan, että kyllähän se eka EP nauhoitettiin siinä +1 varmaan, että hirveästi kun se oli siinä jouluaikoihin. joulutammikuussa joo, niin tässä näin, että äänitettiin tosiaan tässä tilassa. Se ei edes ollut se mihin mä olin tulossa nyt, koska mun mielestä se jännittävin episodi oli tässä mun alla, niin tää viemärin osuus, joka aina välillä yllätti tuolta, kun vuokraisäntä kävi tuolla paskalla kerrassa. Niin tavara sitten tuli täältä tähän keskelle tätä soittotilaa. Mikä oli ihan jännittävä yllätys aina välillä sitten. Toisaalta ei siinä sinänsä mitään ongelmaa ollut, että äkkiä hän sitten siirsi sivuun. Moni on itse asiassa sanonut, että se on vieläkin meidän paras tuotos ja kyllä mä dikkaan siinä omalla tavalla. Kyllähän niin kuin nykyään tekisi just monen asiaa eri lailla kuin sen siinä tehtiin ja soundit ja kaikki, mutta se on niin helvetin rehellisen kuulonen. Älä itke poika, et kestä tappioita, lopeta, sä voit voittaa. Siinä on ehkä parhaat äänityssessiot ikinä. Taas ihan vastakohta, että omakotitalossa ja tyhjässä omakotitalossa ja kesällä. Et sehän oli ihan vastakohta, että siinä rummut olohuoneessa ja siellä on vieläkin parketissa jäljet rumpusetistä, kun vähän kyntäs lakkapintaa uusiksi, mutta niin se oli kyllä siisti. Siinä oli sitä niinku tekemisen meininkiä. Tavallaan luonnon helmas, nauhoitetaan levyä sauna päällä, kaljat kylmässä ja sit illalla käytiin vähän paikallisessa pubissa ottaa bissejä ja mentiin nukkumaan. Se oli kyllä tosi siistiä. Oikeastaan se ensimmäinen askel siihen, että tehdään niinku tätä nykyistä yritystä edes vähän tästä, että saatiin se tuotanto jollain tavalla enemmän eteenpäin. Saatiin mukaan monia vaikutteita, mitä ei ekalla vielä ehkä ollut jalostettua. Tuntuu, että sitä se saatana teetään. Odotettu silloin tehtiin meidän silloisella kautta nykyisellä treeniksellä. Mä laitan sittenkin tuon nauhan koko ajan pyöriin, koska tääkö saa mennä näin yli putkeen tässä? Ei vitus saa kyllä. Jos perjantailla ja hämärästä aamukoittoon, niin oli käytännössä se yksi tempo. Ja meillä oli ideana se, että yksi tempo, yksi komppi, säkeistys vähän löysemmin, kertsiin kaikki täysin messiin, taustalaulut mukaan, niin
otetuilla tavallaan hajotettiin kokonaan toi kaava. Että siihen lähdettiin sitten, otettiin ihan nollat siinä mielessä, että siellä saattoi olla yhtäkkiä niinku säkeistössä tosi kovia taustalauluja. Se saattoi olla tempovaihoksia jatkuvasti. Ja siinä oli vähän se, kun meillä oli sellainen tilanne, että siinä kumminkin samassa treenikämpässä oli toinen todella tunnettukin yhtye. Tää kämpä, tän kyseisen boksin niin kehitystarina on sinänsä hyvä. Että me ollaan vähän niinku seuraavaa uutta sukupolvea tän Smakin vanhojen äijien jälkeen tähän samaan koppiin. Nehän on meihin verrattuna aika sellaisia pitkän linjan muusikoita jo, näin voisi sanoa, iästään huolimatta. Ei sitä oikein sillä voi niinku varaa, vaan me nyt varataan viikoksi tää treenis, että meillä on täällä mikit ja kaikki, että te ette nyt sit pääse treenaamaan itse tänne näin, ettei me viitty sellaiseen, että ne oli just se viikonloppu jollain keikoilla ja se oli vähän sellainen, mitä varmaan niinku levyt tehdään, että oot siinä niin pienessä tilassa ja homma purkkii ja Sitten taas siinä on vähän semmoista hampaiden pureskelua ehkä liikaankin, mitä me löysättiin sitten sen jälkeen. Semmonen tarina tulee poltetut sillat EP:stä mieleen, että avausralli Aseet niin oli aika demo-nimi ja mietittiin, että voiko jonkun biisin nimi olla Aseet. Että niinku jotenkin aika dorka nimi tavallaan ja oltiin saatu itse asiassa meikäläisen bassot purkki ja lähdettiin pahamaineiseen Kallioon sitten ottamaan bissejä sen jälkeen ja mentiin iltakouluun istuskeleen ja joku avasi siinä aukiolla sit tulee ja rupesi sammuskelee siinä ja siinä loukkaantuikin vissiin pari tyyppiä. Se oli nyt jengien moottoripyöräjengin välisiä selvittelyjä ja meikäläiset dyykkäs sit maihin siellä ja siellä oli aikamoinen paniikki, kun se tapahtui siinä ravintola edessä ja silloin me päätettiin, että jumalauta sen biisin nimi on pakko olla Aseet. Timo oli nähnyt meidän keikan ennen perjantain sessioita ja se halusi meidät biisin siihen jo silloin ennen kuin se oli kuullut meiltä oikeastaan mitään nauhalla. siinä on semmonen kohtaus, missä tarvitsisi vähän semmoista rämäkämpää rockimeininkiä. Bilekohtaus, missä oksennetaan ja juodaan viinaa ja näin. Biisi oli itse asiassa ylijäämäkappale periaatteessa, mitä ei käytetty noilla EP:illä ja sitten päätettiin, että no heitetään se siihen ja Timokin tykkäsi siitä ja sitten alettiin tekemään musavideo siihen ja se oli tosiaan paljon ennen kuin se leffa, että se piti tulla jo silloin ulos ja ne mietti sit silloin, että laittaisi siihen musavideo vähän niinku klippejä siitä leffastakin, että se olisi niinku sen leffan semmonen soundtrack musavideo, mutta sitten päädyttiin, että kun se leffa ei ollut niin valmis, että jätetään se leffakuvio kokonaan pois siitä. Ja se on vähän semmonen kellariäänitys, mutta siinä se soi saatana 30 sekuntia soi yhdessä. No sanotaan, että Suomen levitetyimmässä elokuvassa soi meidän kappaleet. On se nyt sillä aika hieno juttu kyllä. Ja Heavy, jos lähdetään siitä, että miten Heavy on tutustuttiin, niin Heavykin on tietyllä tavalla ollut tämän bändin dikkari, että se oli niinku kaveriltaan kuullut meidän musaa ja tuli keikalle ja mäkin juttelin silloin Heavyn kanssa jonkun keikan jälkeen, vaikka ei mulla ollut mitään hajua, että kuka toi jätkä oikeastaan on. Tajusin kyllä heti, että kova poika ottaa viinaa ja ajattelin, että tässä on asiakaveri. meidän yksi Stella Star keikka siinä
Roihun keikka ja kaveri tulee hyvissä ajoin jo paikalle, tosiaan dikkailee meitä, niin kyllä niin pelti kiinni, että en oo kyllä mitään frendejä en kyllä muista, enkä tuttuja, joka on niin pelti kiinni. Niinku keikka alkuukin kumminkin vielä 2-3 tuntia ja baari just tyyli auennut. No siis iltabaari, että kello oli 9, mitä nyt oli, niin kuitenkin niin kaveri niin pelti kiinni, että ei saatana, tästä ei hyvä seuraa. Se on dikkaillut meitä niin kauan. Sehän on nähnyt joku monta 4-50 meidän keikkaa. Niin kyllähän sellainen kaveri kannattaa ottaa sisään siinä mielessä, että eihän kukaan tiedä meidän bändistä. Siis se pitää olla semmoinen kaveri, joka dikkaa ja tietää, niin mistä tässä hommassa on kyse. Ja Heavyhän on niin kuin enemmän kuin mitään muuta, niin se on se, että se on kyllä niin kuin tosiaankin tietää, mikä roihu on jo ilman sitä, että se tunti edes mut. Se tiesi sen siitä, että se oli nähnyt mut 40 kertaa ennen kuin me edes puhuttiin niin pidempiä pätkiä koskaan. Lupauduin lähtemään kuskiksi eräälle keikkareissulle. Muistaakseni oli Naatali kyseessä. Siellä lähdin vaan ihan kuskiksi ja roudausavuksi ja ihan muuten vaan. Eipä ollut mitään siinä viikonloppuna siinä. Ja sit niinku, no, homma meni ihan jees, ei siinä ongelmaa. Ja niin tuli seuraava keikka, oli se, no perkele, että vaan nyt lähtee tännekin kuskiksi. Ja nyt oli vähän silleen niinku roudari-osastona pyöri koko homma siinä. Tommosen muutaman kuukauden, 3-4 kuukautta. Ja Sitten meillä oli muutamia tuttavia hoiti keikkamyyntiosastoa, kun se on itse hirveän vaikea buukata keikkaa omalle bändille, että moi, et Luiki tässä siitä ja siitä, että mä soitan bassoa siinä, että meillä on maailman paras bändi, niin se ei jotenkin toimi, että me ollaan aina käytetty ulkopuolisia tyyppejä, jotka soittelee mestat läpi ja sit me Heavy eksy sitä kautta, että meillä oli muutamia tyyppejä, jotka hoiti hommansa ihan tarpeeksi hyvin, mutta jotenkin niille ei vaan lähtenyt se homma. Ja sitten tarvittiin se uusi kaveri ja mentiin. Kepa sanoi, että nyt hän tietää jätkä, joka kyllä hoitaa tätä homma. Ja sanoi, että huomenna on palaveri. Mä en muista missä baarissa oli, että kello 7. Ja me mentiin sinne Keljun kanssa sitten. Kyllä mä vähän arvasin, että mistä on kyse. Ja mentiin sinne ja käveltiin baarista sisään, niin pöydässä istui Heavy ja Kepa. Niin silloin mä tajusin ainakin heti, että okei, tässä on meidän uusi keikkamyyjä. Ja tiedettiin silloin, että Heavylle ei ole välttämättä kontakteja, eikä varsinkaan kokemusta hommista. Mut ei toi homma sitä vaadi. Pitää olla vaan asenne ja semmonen tekemisen meininki. Soittaa niitä mestoja läpi ja yrittää diilaa ja Heavy sit lupautui siihen hommaan ja ei olisi voinut parempaa sälliä toivoa siihen hommaan, et kun se on periaatteessa meidän kaikkien niinku paras kaveri ja niin kuin mä sanoin, että se on dikkailu musiikistakin ennen kuin se astui remmiin ja noin, niin jotenkin tuntuu aika luonnolliselta ja kyllä me puhutellaan sitä ihan 4. bändin jäsenenä nykyään, että kaikki jutut mitä puhutaan ja sovitaan ja mietitään, niin kaikki menee Heavyn läpi. se ei ole ihan sillä tapaa kuitenkaan tässä asemassa tällä bändillä, että soitat vaan keikkabuukkaajalle ja diilaat päivän valmiiksi. Joutuu jos jonkinnäköisen puhelun ja sähköpostin lähettämään asian tiimoilta, että saa sen jonkun tietyn päivän ja just se, että ne sais silleen vielä järkevästi, että ei ole tyyli, että yhtenä päivänä ollaan Ivalossa ja seuraavana päivänä Turussa ja sitten ollaan seuraavana päivänä Rovaniemellä.
Keliun kanssa sanotaanko, että alku oli vähän silleen, että ei hirveämmin tullut kyllä kaverin kanssa pyörittyä kautta niinku juteltua oikeastaan minkään näköistä. Tuntui vähän yhdessä vaiheessa, niinku, että ei niinku minkään näköistä ja yhtäläisyyksiä olisi tässä näin, mutta niin kyllähän niinku nyt tässä sanotaan viimeisen puolen vuoden aikana. Lähdin nyt sitten kun ruvennut tässä niinku just tätä keikkamyyntihommaa hoitamaan, niin sen jälkeen alkanut niinku kaverista löytyä uusia piirteitä niin sanotusti ja oikein niinku on niinku tullut oikein todella hyväksi ystäväksi tässä näin. Se on meistä ainoa Janno 3, joka ei oo mun muistaakseni ei oo jäänyt treeneistä tai mistään bändiin liittyvästä pois Darran tai Jurrin takia. Että se niinku hoitaa hommansa sillain helvetin hyvin, että se on... Meitä joutuu välillä aina paimentaa mua etelä toista kavereita. Mä haluan tuolla Artemista Paki ja Turo tyyliset Jannot. Et se elää just niinku elämää niinku ton musiikkihomman kautta. Ei se niinku, ei se ole mikään jalkapalloilija tai mikään toimistotyyppi. Tai ei semmonen homma kuulu sille. Se on taiteilija, helvetin lahjakas taiteilija. Ja... Mutta sit sanotaan nyt vielä tähän niinku lopuksi, että Keljusta niin... Mitä mieltä Keljusta, niin... Siis ihan niinku... Loistava bändin johtohahmo, että... Sehän nyt tossa meidän hupiveikkoja noilla reissuilla, että... Tästä ryhmästä ainoa, joka on semmoisella löysää skrakaa fiiliksellä. Että... Oho, ja Kela, että joutuu tämmösiä vittu kanteleen mukana ihan vaan sen takia, että pääsee ryyppäämään. Tää bändi ei ole vitsi, mutta se mitä me niinku tavallaan pidetään tätä porukkaa kasassa, niin siihen liittyy huumori tosi paljon. Et se ilman sitä tää ei toimisi niin hyvin, jos me pystyttäisiin aina nauraa tyhmille asioille. Mane oli siinä asiassa niin tosi hyvin jeesaa omalla vitun tyhmällä käytöksellä. Jollain on mennyt sydän pettänyt. Onks tää? Imu vaan. Jos minä ja Keva ollaan sellaisia, että niinku hakataan päätä seinää ihan älyttömästi. Et se on niinku... Jos bändihommat tai jotkut ei kulje, niin sit se on niinku tosissaan tuntuu syvällä ja syvällä ja pitkä ja sit siitä vittuillaan ja huudetaan ja haukutaan. Niin. Se on taas semmoinen kaveri, että se tavallaan pystyy sillä omalla niinku, ihan omalla persoonallaan vaan tekemään tavallaan turhista jutuista. Turhat jutut on turhia juttuja silleen, että se ei turhaa ressaa. Nyt tässä näin kun itsekin muuttanut tää Kallio sun muuta, niin asuu tossa lähistöllä, niin alettu aika paljon pyörimään yhdessä. Ja ei silleen mitään mainio seuramies kyllä hänkin, että Ja tällä pelataan tässä joukkueessa. Näin ne otan hieman keppana, tuntuupa kivalta. Ai että kun se on kiva juoma. Se on kyllä hieno juoma. Se on suorastaan, voisin sanoa, että tätä juomaa ylittänyttä kylmänä varsinkin. Se on kyllä huikea tuote. Se on todellinen meskareiden. Ihan nollasta puhtaalla niinku lihasmuistilla. Ja se, että sä lähet nollasta, sä et ole ikinä soittanut mitään soitinta.
sulle annetaan rumpukapalti käteen, että tässä näin. Sulla ei ole mitään niinku havaintoakaan siitä, niinku, mitä on musiikin tekeminen tai soittaminen, mitä on rytmi tai tällainen. Ja sit sä lähdet täysin nollasta ja sä tulet siihen pisteeseen, missä me nyt ollaan. Ja sä mietit sitä kaarta, niin se on ihan älyttömän hieno juttu. Kepa on semmonen tietyn tavan elämäntaiteilija. Että semmonen persona, että väittäisin, että ei löydy semmoista kaveria toista. Sehän on kuitenkin se jätkä, joka yhdessä vaiheessa kuitenkin ja tälläkin hetkellä tosi paljon niinku puskee meitä eteenpäin ja niinku potkii, että niinku vittu pakko treenaa, nyt vittu treenataan koko ajan. Ja se on se jätkä, joka on aina treeneissä kun pitää olla. Et ei sun pidä siltä kysyä, että milloin sulle sopii treenit. Koska jos sä kysyt siltä, milloin sulle sopii treenit, se vastaa, että ihan milloin vaan. Et niinku sen oikeesti tietää sen jätkän, niin sit niinku aistii sen ja kuuntelee niitä juttuja, että sitä ei oikeesti kiinnostaisi tehdä mitään muuta kuin soittaa vaan rumpuja ja juoda artistikaljaa. Jos itse voi muistaa, että vuosi vai pari sitten yritin erota bändistä, että hommatkaa oikeasti joku toinen rumpali soittamaan tähän bändiin. Että... Niin, kaveri halusi pitää palaveria. Mentiin 3 Kaisaa ravintolaan. Ja sanoi, että ei ole niinku mitään henkilökohtaista kehenkään suuntaan eikä mitään, mutta koki vaan, että se niinku jarruttaa tavallaan tätä bändiä ja haluaisi siirtyä niinku muihin tehtäviin. Et sitä olisi just kiinnostanut tai se olisi niinku voinut alkaa hoitaa niinku vähän noita managerin hommia siinä, mutta se ei varmaan saanut edes koko lausetta tai ajatuksia sanottu loppuun, kun me keskeytettiin jo, että turpakin. Se ei ollut meidän mielestä hirveän hyvä syy lopettaa tämmöisessä bändissä, missä kukaan ei ole mikään niinku Pavarotti tai Jimi Hendrix tai mikään niinku virtuoosi. Et jos niinku noilla perusteilla, että ei ole lahjakas tyyppi tai noin, niin ei tätä bändiä olisi olemassa edes. Ei tässä bändissä olisi ainakin rumpali ja basisti jotain ihan eri jätkiä. Niin kuin tuossa Kepankin eroamisessa, niin se ehkä nostettiin jopa vähän liikaakin se, että tässä olisi niin jotain todellisia soittovirtuooseja, jonka takia sen pitäisi lähteä bändistä pois. Se on vähän huonompi soittaja. Mun mielestä se on meidän bändin melkein yksi tärkeimpiä ominaisuuksia, se semmoinen tietty niin kuin kotikutoisuus. Ja se veti silloin kyyneleethän siinä kyllä valui silloin, kun siinä palaverissa oltiin. Mä nauraskelin justiin, kun soittanut tossa muutaman keikan kaveribändin, tuurannut bassoa niiden remmissä ja ne sit jonkun keikan jälkeen heitti mulle 30 € siitä, että otan nää, että kiitti Jeesistä. Ja tajusin justiin, että se on 30 € enemmän kuin roihuhommista on saanut koko aikana. Rahaa ei ole nähty, en tiedä kuka ne on vienyt itsen on rahastohoitaja. Jos sä haluat soittaa keikkoja paljon, jos sä haluat niinku oikeesti tämän kokoisena bändinä kuin me soittaa paljon keikkoja, niin kyllä sun täytyy asennoitua siihen, että se on vähän niinku reissuun lähtis, että ite kustannat, mutta duuni maksaa matkat. Niin tämän kokoisella bändillä ne keikkapalkkiot, niin ne on sellaista plus minus nollaa. Ei se nyt mikään ihme on. Mun mielestä se pitää ymmärtää tässä maassa, koska niin kauan kun sä et ole kiinnostava bändi, jos sä et tuo keikkapaikalle, jos keikkapaikka ei saa susta sen enempää hyötyä kuin mikä se on se 50 € tai 80 €, niin mitä vittua sä sitten odotat, että sä saisit yhtään sen enempää rahaa? Mut se mikä mua niinku siappaa nois keikkamestoissa, keikkapalkkioissa, niin minkä helvetin takia se yksi kaljakorikin
on vaikea saada sinne bäkkärille. Et mikään muu ei ole niin ärsyttävää kuin hikisenä keikan jälkeen meet ostaa 4 euron tuopi sieltä baaritiskiltä, kun on hirveä jano. Okei, joskus saatetaan silleen, että joo, bändit saa nyt 2,5 euroa, mutta silti se on jotenkin niinku, silloin tekee mieli vaan saada se kylmä juoma nopeasti ja juoda se rauhassa eikä lähteä jonottaa mihinkään baaritiskille. Kaljakori ei maksa baarille varmaan edes 10 euroa. Kaikilla olisi hyvä mieli. Turhaa hapatusta tollanen, että niinku jauhetaan jostain, että miksi se on niin niinku tikkuliksoilla, miksi te kierrätte tuolla. No totta vitussa me kierretään, koska muilla liksoilla meillä ei olisi ollenkaan keikkoja. Ja jos ei ole keikkoja, jos sä et soita ikinä keikkoja, niin sä et ikinä saa sitä kokemusta siihen, että sä opit olemaan lavalla, sä opit ottaa yleisön mukaan, mikä on mun mielestä meidän ihan parhaita ominaisuuksia. Se johtuu vaan siitä, että me käydään joka keikalla, vaikka ne olisi joskus persnettoa tai muuta. Keikkapalkkiot on pieniä, mutta ne on just semmosia kuin ne kuuluu olla. Keikkailu se on niinku, se on vähän kuin lähtis poikaporukalla niinku mökkireissulle, pitää hauskaa. Jotain käyttöä täällä vedelläkin meidän reissulla. Muuta käyttöä keksin. Nuka pois vaan. Pienellä 4 hengen autolla, niin mahtuuhan niin 5 henkilöä, kyllä, sylikkäin tyyliin. Niin onhan se nyt yhtä helvettiä. Siis pienessä bändissä soittamisessa ja varsinkaan siinä, että sulla on joku unelma sen kanssa, niin siinä ei ole mitään järkeä. Siinä ei oikeastaan ole. Se on aika todella tyhmää puuhaa niin kuin noin silleen maalaisjärjellä mietittynä. Sä lähet heti duunin jälkeen. Duunissa on pakko käydä, koska rahaa ei tule mistään muualta. Sä lähet saman tien duunin jälkeen ajamaan jonnekin tyyliin Kuopioon muutama tunti. Eka sä roudaat totta kai täällä päässä ja sit sä lähdet ajamaan. Muutama tunti saat illalla siellä. Sä kannat kamat lavalle. Menee hetki. Sulla on keikka ohi. Sä kannat kamat takas autoon ja ajat tänne monta tuntia. Sä oot täällä parhaimmillaan silleen, että sä ajat suoraan duunin pihaan. Ja tää on niinku tavallaan se niinku rock'n'roll-unelma, mitä tässä on tavoiteltu. Et jumalauta, lähdetään tonne Henrys Pubiin Kuopioon. Tosi siisti keikkapaikka kuulemma. Lähdetäänpä sitten sinne, missä menee koko päivä ja oikeastaan seuraavakin päivä aika niinku semmosessa ressaillessa. Mutta siinähän unohdetaan se tosiasia, että moni tykkää lähteä duunista suoraan vaikka johonkin rantaan istumaan. Moni tykkää lähteä kauppakeskukseen pyöriin pariksi tunniksi. Mun mielestä on ihan älyttömän kiva lähteä niinku kavereitten kanssa. Sä lähdet niinku sun parhaiten friendien kanssa hengaa moneksi tunniksi autoon. Sit vähän niinku keikkapaikalle kasaa kamaa, heittää vitsiä. Meet vähän päkkärille, juot muutamat oluet siitä. Suotat keikan, mikä on niinku elämän siisteimpiä hetkiä. Meet takahuoneeseen, sua joku tulee kehumaan, että hito hyvä keikka. Sä oot vähän niinku koet semmoista niinku pientä sellaista niinku mielihyvää siitä, että sä oot kuitenkin jotain muutakin ihmistä tyydyttänyt sillä sun omalla hölmöilyllä. Juot muutaman oluen siitä, kamat kasaan, paluureissu, hiton siistein paluureissu. Ihan niinku kokemuksina sitä, että sä vedät tuolla niin pimeetä Suomen moottoritietä friendien kanssa, heität niinku tosi tyhmää vitsiä, mikä siihen aikaan yöstä kuulostaa ihan älyttömän hyvältä. Niin, kyllä mä väitän, että vaikka toi kuulostaa ihan älyttömän tyhmältä, niin kyllä se on silti sellainen juttu, että ei ikinä vaihtaisi sitä pois. Tulikohan kaikki? Pitäisikö keksiä uusi harrastus? Siitä alkuajasta, jos vertaat, niin ei voida mun mielestä puhua enää samasta bändistä. Se onneksi tajuttiin nyt tätä levyä ennen, että hevohelmettiin tämmöiset rajat, vaan tehdään just se, mikä meiltä tulee, mitä me ollaan monta vuotta tavallaan hiottu. Livenähän me ollaan kaikki meistä parhaimmillaan.
Meidän livekeikkoihin liittyy sen musan lisäksi se, että me ollaan läsnä kaikki, että me kommunikoidaan yleisön kanssa ja me haluttiin tavallaan tuoda se tuohon levyllekin. Sen nyt niin kuin näkee tästä touhusta, niin aika rehellinen siitä levystä tulee. Ihan varmasti just meidän näköinen ja kuulonen. Et siinä ei ole kyllä niinku, ei ole tehty oikeastaan minkäännäköisiä kompromisseja. Helvetin kova esittely tästä bändistä, että mikä tää oikeesti